Ciao, meikäläinen on Etsi, ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli tosissaan tervetuloa Skywarsien pariin. Me pelaillaan tällä kertaa Hypixelissa mapissa nimeltä Crumble. Ja mä ajattelin puhua semmosesta kivasta asiasta ja aiheesta nimeltään tietokone, jota minä käytän tälläkin hetkellä, kun kuvan tätä videota teille. Eli kun te tiedätte, ja näette, ja kuulette, emme kyllä tiedä kuuleeko sitä, mutta voiko sitä edes kuulla, mutta mulla on todella vanha ja huono kone. Okei, ei vanha. Mut voi sanoa, että se ei ollut mikään niinku maailman paras silloin, kun me ostettiin se. Eli me ostettiin verkkokaupasta pakettikone mulle, ihan ensimmäinen oma kone, ja mä aloisin siitä sillä, että sillä pystyy pelaamaan Minecraftia. Mä en tiennyt yhtään, että mä rupeen kuvaamaan videoita silloin. Se muistettiin niinku kunnolla, että mä kattelin niitä videoita, niin ne oli silloin jotain 30 fps, ja mä olin silleen, jei, mun kone pyörittää. Vaikka mä hevon kettuakaan niistä silloin tajunnutkaan. Nykyään mä tajun jonkin verran enemmän, ja mä oon sitä mieltä, että mä tarvitsin uuden koneen. Okei. Semmonen on siis tulossa vaan mahdollisesti hankintaan tuossa joulun jälkeen, mahdollisesti vielä joululomalla, mutta saa nähdä, mitä saan aikaiseksi. Ja joo, jatketaan tästä aiheesta vielä seuraavassa matsissa. Eli tosissaan siinä koneessa tulee olla jonkinlaista näytönohjaanta sentään erillistä toisin kuin tämänhetkisessä. Eli tämänhetkinen näytönohjaan on integroitu toisin sanoen. Ja no siis, mitä te oletatte integroidulta, on ihan semi-hyvä kuitenkin integroiduksi, tällä on minun FPS-ni. Tai no, eihän tää ei muuten edes oo näyttispyörittäjänä tai prossupyörittäjänä, mutta siis kyllä näyttiskin vaikuttaa. Elikkä jos mulla olisi erillinen näyttis, niin mä tulisin saamaan varmaan jotain muutama 10 FPS lisää, paitsi silloin kun mä rekordaan, ei se vaikuta siihen, koska se on prossupyörittäjässä rekordaus kuitenkin. Sitä ei muuta mikään. Mutta siis mä tulisin saamaan semmosen pelikoneen. Jotain. No tonni 50 siihen tulee. Tai tonni 50 Ti siihen tulee ainakin. Et muista osista en oo 100 varma vielä. Sellaista hyvää shittiä. Oo. Noni, rektataan. Onnes mulla oli se fire resistance. Ja no joo, me voitais mennä midiin. Midi on itse asiassa ihan turha nyt mennä kyllä nää. Mut siis tonni 50 Ti siihen tulee ja 8 gigaa DDR3 tai DDR4. Mut 4 gigaa en suosta. Tosissaankaan. Se olisi ihan huon deal. Tää on suomalainen. Kö. Heippa! Tulee ikävä. Mutta mitäs? Mä kerron siitä. Joo, mä teen uuden room setupin siinä vaiheessa. Mä teen Skywarsia. Editoin sitä vähän enemmän kuin jaksaa, kun on jotain niinku hyvälaatuista, mitä editoin. Mä editoin tätäkin videota nyt sit jonkin verran, mä testaan, että jaksaako sitäkään sitten loppujen lopuksi mitenkään erityisen paljon sitä editointiikaan, niin mä editoin tätäkin jonkin verran ja joo, katsotaan, mitä tästä videosta tulee. Ei varmaan mitään maailman parasta, mutta onpahan jotain katsottavaa. Mennään vielä yksi peli. Mulla ei oikeastaan tästä aiheesta enempää puhuttavaa, mutta pelataan ihan tylsyyttämme ja nähdään siinä. Ja siis mitäs mä nyt sanoisin? Itse asiassa mulla on yksi asia vielä tästä koneeseen liittyen ja se on semmonen, kun mä ajattelin, että itse asiassa kyllä Etsisetä voisi vaihtaa vähän kontenttia ja sitä kutsutaan myös toisiksi peleiksi. Wow, mitä tämä tarkoittaa? Etsisetä alkaa tekemään uusia videoita, jos saa uuden koneen. Tai kun saa uuden koneen. Wow, siistiä. Mut siis
Mitä nyt selittäisin? Mulla on vähän silleen niinku aiheet loppu. Sanotaanko vaikka näin, että se tulee tarpeeseen. Mulla on todella todella hyvä setuppi tällä hetkellä. Se on sama setuppi kuin aikaisemminkin ollut, mutta se on oikeasti aika hyvä. Koska mulla on hyvä toi noi muut komponentit tässä setupissa ja eli esimerkkinä nyt vaikka tää mun tämänhetkinen näppäimistö hiiri. Hiiri on tossa Razer Deathadder Chroma, joka on oikeastaan todella todella hyvä. Ja näppäimistö on Logitech G410, eli noin 100 € näppäimistö. 120 mekaaninen näppäimistö, joka on oikeastaan todella todella hyvä. Joten miksikäs ei uutta konettakin vielä. Mun näyttö on 1366x768 pikseliä, tollanen 60 Hz näyttö, ja siis mitäs? Peli loppuu jo. Musta tuntuu, että tästä videosta tulee liian lyhyt, jos mä lopetan tämän tähän, joten nähdään vielä seuraavan matsin parissa. Ja viimeisen matsin parissa ollaan ja pelaillaan vähän Hunger Gamesia. Ainakin melkein. Elikkä mitäs muuta mä voisin selittää mun setupista? Mulla on pelituoli, 500 € makso. Äiti osti ja sit mulla on pelikone, makso 5 miljoonaa. No niin, nyt se oikeasti. Eli mulla on toimistotuoli, makso ehkä jonkun. En mä tiedä paljon toi maksaa, mutta mä sain sen ilmaiseksi. Kylläkin, ihan vaan koska. Kuka nyt maksaa pelituoli? Koska voit saada ilmaisen toimistotuolinkin. Joten siinä on vasta päivän kysymys. Meikällä olisi ollut semmonen kiva juttu nimeltään se tuoli. Kellä muulla? Mulla. Mitäs? Mulla on kuulokkeina Philipsin semmoset 10 € kuulokkeet tyyli. En mä tiedä, onko se 10 €. No, aika halvat oli kyllä. Mut ostettu joskus muutama vuosi sitten Sittarista. Näillä kuulee ihan hyvin. Joo. Eikä näissä ole silleen niinku, silleen itsessään mitään ongelmaa. Mä en tykkää näistä vaan sen takia, koska näissä ei ole mikrofonia. Ja mä haluaisin mahdollisimman kompaktin tästä mun setupistani. Mä nyt häiritsee, kun mä joudun käyttää webcamia. Oishan mulla semmoset kuulokkeet, jos on mikrofonikin. Ja ne olisi ihan Turtle Beachinkin. Wow. Merkki tavaroakin. Etsillä. Mitä? Ne on ihan semi hyvät, mutta niissä on semmonen kiva ongelma nimeltä epämukavuus. Ja ne on oikeasti, ne painaa semi paljon sun korvia, joten ne ei oikein oo mikään maailman mukavimmat. Päästi pakosen. Sitten. Meillä on saman verran holpeet, mä koitan vähän. Mitä? Mä tapoin sen. No niin. Elikkäs, nää oli aika halvat. Ja no joo. No ei näissä silleen mitään vikaa. No Turtle Pitsit tosissaan siis makso sen. No 40 melkein. Ja mä ajattelin, että mä ostan uudet. Mutta katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun uusi kone. Se olisi tosissaan seuraava video asti kuitenkin vaan. Ciao!